5. joulukuuta. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Jos joku turmelee Jumalan temppelin, on Jumala turmeleva hänet, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Katsotaan, mitä löytyy tänään joulukalenterin luukusta tähän liittyen. Käy rukous kävelyllä. Välillä meillä ihmisillä saattaa olla kiire ja me juostaan tai sitten ollaan vaihtoehtoisesti ihan pysähdyksissä. Käy tänään sulle itsellesi sopivan pituisella kävelylenkillä. Samalla sä voit jakaa ajatuksia Jumalan kanssa. On tärkeää, että me pidetään huolta Jumalan temppelistä, itsestämme. Ja vaikka Paavali puhukin tässä hengellisestä temppelistä, niin me ei voida unohtaa meidän maallista majaa. Tärkeää pitää myös siitä huolta. Ja mikä onkaan ihanampi tapa, kun tehdä nämä kaksi yhtä aikaa rukouksiin ja sitten samalla käydä kävelyllä. Ja siinä voi myös vähän siunata sitä omaa kotipaikkakuntaa, kun käy siellä kävelemässä.